olueenhan kuuluu 4 pääraaka-ainetta. Eli vesi, maltaat, humala ja hiiva. Ja nyt tässä Wasted-oluessa tarkoitus on korvata osa tästä maltaasta Vaasan ruispaloilla. Ja se me tullaan tänään tekemään. Ollaan Vaasanin tehtaan myymälän edessä. Ollaan menossa hakemaan Vaasan ruispaloja. No, tänään lähtee mukaan 25 kiloa suun. Tehdään olutta. Tää olisi sellaista leipää, mikä olisi muuten mennyt hävikkiin. Mulla oli 25 kiloa ruispaloja tänne. Joo! Tästä tulee semmonen vaalee ykkösolut. Semmonen raikas kevyt. Siitä rukista tulee semmonen kiva pieni rapsakka aromi siihen olueen vielä. No niin. Tästä näin. Sehän on vino leipää. Se on vino leipää, joo. Ilmeisesti menee muihin tarkoituksiin. Joo. Onko se kuullut mitä tästä? Joo, on? Kyllä olen. Kyllä olen, joo. Se on ihan hauska. On tosiaan hieno homma. Rouhitaan nämä maltaat ja vähän pilkotaan ruispaloja. Pistetään ne tonne lämpimään veteen mäskäytymään. Mäskäys tarkoittaa sitä, että se irrottaa sieltä iljatuotteista kaikki värit, maut, sokerit. Tämän vaiheen kesto se on nyt tästä noin 6 tuntia eteenpäin. Ja sitten se saa käydä pari viikkoa tuolla käymisastiassa ja pullotetaan. Tästä 3 viikon kuluttua nautinta kunnossa. Otetaan kiinteä aine pois, jolloin jäljelle jää vierre. Vierrettä ruvetaan keittämään ja keiton aikana siihen lisätään humalaa parissa eri kohtaa. Ja humalasta tulee sitten se katkeruus ja muutamia erilaisia herkullisia aromeja sinne olueen. Sen jälkeen kun keitto on tehty, me jäähdytetään tää vierre. Ja sitten kun se on jäähtynyt noin 20 asteeseen, siirretään sen käymisastiaan ja lisätään hiiva. Eli me ihmisenä tehdään vierre ja hiiva tekee meille siitä vierteestä olutta. Tämä on ainoa hetki prosessissa, meillä on ollut saa mielellään ottaa happea, jotta hiiva lähtee hyvin käymään. Jotta tiedetään miten vahvaa tästä tulee, otetaan ominaispainomittaus. Tästä selviää, kuinka paljon siinä on sokereita tällä hetkellä. Kun käytetään leipää oluen raaka-aineena, niin mennään noin 5000 vuotta taaksepäin. Et ihan ensimmäiset oluet kaksoisvirtain maasta on dokumentoidusti jälkeen, että olutta on siellä tehty, tehtiin leivästä. Tämä ei voida mitenkään väittää, että tämä olisi uusi keksintö, vaan päinvastoin ympyrä sulkeutuu jollain tavalla. Ja sitten toinen asia on tietysti, että elintarvikkeita menee vuodessa Suomessa 460 miljoonaa kiloa ihan hävikkiin. Ja yksi merkittävä osa siitä on leipä. Hirveä määrä vaivaa, että viljellään viljaa, käsitellään se vilja, sitten se leivotaan, kuljetetaan monessa eri vaiheessa, päätyy kauppaan, ihminen ostaa sen kaupasta ja kuljettaa kotiin, sitten se lojuu siellä hyllyllä viikon verran, kunnes huomataan, että oho, tää on mennyt vanhaksi ja heitetään roskiin. Halutaan tehdä tää silleen, että kuka tahansa pystyy tekemään tätä kotona. Eli ei pelkästään se, että paikallisessa marketissa on jäänyt leipää myymättä, että miten sitä hyödynnetään, vaan että jos mulla, minä Juha, tavallinen kuluttaja, jos mulla on jäänyt leipää käyttämättä, niin miten mä voisin tehdä tästä jotain? Tässä on niin monta eri aspektia. Siinä noin kuin lyhykäisesti.